My day, viimeinen päivä Norjasta. Aamuhan alkoi kahvilla ja aamupalalla ja sitten vähän järjestelin ja tiskasin ja kuivasin. Piti kyllä lähteä kotiin täältä, mutta tässä mä taas oon kiipeämässä jollekin, tai lähdössä kiipeämään jollekin seuraavalle kukkulalle. No oli kyllä melkoinen kiipeäminen. Ei ehkä noi mediumit sovi tämmöiselle tavalliselle suomalaiselle pullerolle, joka ei ole tottunut kiipeilemään yhtään mihinkään. Sitten kävin tämmöisessä keinussa keinumassa ja jäljin vesisateessa. Sitten vähän kokkailua. Gourmet-ateria ja frisbee-golfia ja retkisuihkupäästestiin. Ei uskoisi, että mä siivosin tän kotiin ennen kuin siis silloin aamulla. On kyllä semmoinen sotkukasa, että ei pysy missään järjestyksessä 2 sekuntia kauempaa ikinä. Ja nyt iltapalaksi vähän dippiä ja sipsiä ja sykettä. En ollutkaan tyytyväinen yöpaikkaan, joten lähdin etsimään vielä uutta yöllä. Tällainen löytyi ja tähän jäin. Hyvää yötä.